Mikä ihmeen dopamiinipukeutuminen? Tiesittekö, että pukeutumalla sä voit vaikuttaa sun aivojen hyvän olon kemikaaleihin, eli myös nostattaa dopamiinia sun elimistössä? Eli dopamiinipukeutuminen on sitä, että sä valitset just niitä värejä, asusteita, vaatteita ja sitä sun koko tyyliä, joka todellakin saa sun hymyn huulille. Eli sitä hyvän olon tunnetta, voimaantumista, iloa, riemua. Ja sen ei tarvitse liittyä värianalyysiin tai väreihin millään tavalla. Eli dopamiinipukeutumisessa sä voit valita just niitä värejä, mitkä susta tuntuu hyvältä. Oot sä sitten vaikka pehmeä kesä ja sulle sopisi semmoset pehmeät, utuiset, kylmät värit, niin sä voit käyttää sitä kirkkaan oranssia, jos se tuo sulle sen ihanan hyvän olon tunteen, eli sen ihanan dopamiiniryöpyn. Eli dopamiinipukeutuminen on aika